Hei kaikille! Tänään minä vastaan teidän lähettämiin kysymyksiin. Olin 2 kuukautta sitten pyytänyt teitä kysymään minulta kysymyksiä. Laitoin tähän taustalle Minecraft parkouria, että tämä video ei olisi tylsä, mutta aloitetaan nyt. Ensimmäinen kysymys on minkä ikäinen olet? En halua tarkkaa ikää sanoa, mutta se on siinä 12 ja 20 välillä. Mikä on mun lempiväri? Mun lempiväri on tällä hetkellä sininen. Lempitubettaja. Mulla ei ole tällä hetkellä lempitubettajaa, mutta Lakko, Niko ja Santtu, Kakku, Sitra ja MrBeast ovat hyviä kanavia. Seuraava kysymys. Oletko tyttö vai poika? Vastaus on, että olen poika. Mikä on mun lempiruoka? Mun lempiruoka on pizza. Minkä ikäinen olet? Tähän vastasin, niin mennään seuraavaan kysymykseen. Milloin face reveal? En ole ajatellut, että teen, mutta tehdään sopimus. Jos tää kanava saa 10 000 tilaajaa, näytän silloin naaman. Saatan ehkä näyttää aikaisemmin, jos tuntuu siltä, mutta nyt ei ole vielä se hetki. Seuraava kysymys. Missä mä asun? En halua kertoa kaupunkia, mutta Etelä-Suomessa. Onko sulla lemmikkejä? Mulla on 1 kani. Siinä oli kaikki kysymykset, mutta älä lähde videosta vielä. Haluan kertoa, että en ole lopettanut, vaan mulla ei ole aikaa tehdä videoita. Mulla ei ole paljoa videoideoita myöskään. Myös editointi on todella raskasta, mulla on mennyt kohta 5 tuntia tämän muutaman minuutin videon editoimiseen. Se on aika paljon, niin laittakaa tykästä, niin saan vähän motivaatiota editoimiseen. Ajattelin, että teen nytten pelivideoita, kun niitä on aika helppo tehdä. Nähdään seuraavassa videossa, heippa!